Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Moikka ja tervetuloa syksyn 2014 11. Kaarajakson kyytiin. Jakson aluksi suuntaamme Finlandia-talolle, jossa 6. marraskuuta järjestettiin ensimmäinen autokauppatapahtuma Autoalan keskusliiton järjestämänä. Ensimmäistä kertaa järjestetyssä Autoalan keskusliiton autokauppa 2015 suurtapahtumassa Finlandia-talolla pureuduttiin maailman digitalisoitumiseen ja erityisesti siihen, miten muutos muovaa autokauppaa ja ostokäyttäytymistä. Autokauppa 2015 on täysin uudenlainen tapahtumakonsepti, joka kokoaa koko autoalan kumppaneineen ja sidosryhmineen yhteen. Tänä vuonna nautittiin aamupäivä seminaariannista ja iltapäivällä pureuduttiin alan haasteisiin työpajojen merkeissä. Tilaisuus oli loppuun myyty sekä osallistujien että näytteleasettajien osalta. Autokauppa 2015 tapahtumassa on mukana myös Kaaran pääyhteistyökumppani Continental. Minkä takia Continental lähti autokauppa 2015 tapahtumaan mukaan? No, syytähän on kaksi keskeistä. Ensinnäkin tietysti se, että Continental-konserni, globaali pörssiyhtiö, on yksi maailman 3 suurimmasta automotivealan, eli autoalan komponenttien, mekaanisten, sähköisten, hydraulisten komponenttien sekä järjestelmien toimittajista. Toinen yhtä keskeinen syy tietysti, kun ollaan täällä Suomessa, niin Continental Rengas. Renkaiden maahantuoja on yksi merkittävimmistä pelaajista suomalaisessa rengasmarkkinassa. Niin varmaan aika monelle suomalaisille on rengasasia tuttu, mutta tämä toinen puoli, joka on valtavan kokoinen puoli, niin on vähän vieraampi. Kerrotko vielä vähän laajemmin sitä, mitä kaikkia Continental tekee? Joo, mitä sanoit, niin on aivan totta, koska renkaat ovat käytännössä ainoita kuluttajatuotteita, jotka näkyvät näin ollen kuluttajamarkkinoilla ja meidän markkinointiviestinnässä. Kaikki muu, ensiasennuskomponentit, niin ne ovat tuotteita, joita Continental valmistaa ja myy ajoneuvoteollisuudelle. Ja ajoneuvo, kun valmistuu, niin sehän brändätään valmistajamerkillä. Ja kuluttaja itse asiassa tiedä, että hyvin monissa eurooppalaisissa autoissa, suurimmilla valmistajilla, suurimmissa volyymimalleissa, isoin osa alustaan, ajonhallintaan, jarruihin, turvallisuuteen, viihteeseen, tiedonsiirtoon liittyvistä osista siinä ajoneuvossa on itse asiassa Continentalin valmistamia ja toimittamia. Tämä on muuten kysymys, joka itseäni monesti mietittää, kun on eri rengasvalmistajan rengas autossa ja sitten tietää, että on se vaikka saksalaisvalmistajan automerkki ja sitten ajaa Suomessa vaikeissa olosuhteissa, niin huomaa, että auto ehkä toimii vähän eri lailla kuin sitten, jos siinä on Continentalin rengas. Voiko tällä olla merkitystä, että siellä on Continentalin osia tekniikassa ja sitten rengas, että pelaa paremmin yhteen? No sillähän on ilman muuta erittäin suuri merkitys, koska otan esimerkin. Muutamia vuosia sitten autolehdistössä uutisoitiin aika laajasti tästä 30 metrin autosta. Eli innovaatiossa, jossa renkaat, Continentalin valmistamat ja suurimmalta osalta Continentalin valmistamat jarru- ja ajoneuvoalustaosat yhdellä maailman suurimmista autovalmistajista integroituna kokonaisuutena mahdollistivat ajoneuvon pysähtymisen 30 metriin, mikä oli uusi ennätys, mitä aikaisemmin ei ollut mahdollista. Ja tämä fakta erilaistaa meidät kokonaan kaikista muista hyvistä meidän kilpailijoistamme, rengasvalmistajista, jotka valmistavat vain yhtä ainoata komponenttia, renkaita, ajoneuvoteollisuuteen. Continental on kokonaisvaltainen integroitu partneri, joka yhdessä kehittää autoa kokonaisuutena. No jos vielä sitten loppuu vähän sitä asiakaskuntaa, varmasti monia kiinnostaa kuulla, niin ketkä tai mitkä merkit ovat Continentalin isoimpia asiakkaita tässä toisella puolella kuin renkaissa? Koko ajoneuvoteollisuus, eli kaikki maailmanlaajuisesti kaikki johtavat automerkit kaikilla 3 suurimmalla maanosalla tai mantereella niin ovat Continentalin asiakkaita ja Continental on vielä sitten näissä keskeisissä järjestelmissä, kuten luistoestojärjestelmissä ja ABS-jarruissa joko 1 tai 2 kaikkien valmistajien yhteistyökumppanina. Mm-hmm.
Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi.